En tiedä, miten tänään toisessa pelissä, Kööpenhaminan rynkipelissä, kävi, mutta senhän saa aika helposti selville, kun katsoo sitä tällä hetkellä sarjataulukkoa, että eihän me siellä niin vahvoilla olla, mutta ymmärtääkseni meilläkin on vielä jonkunnäköinen mahdollisuus tässä lohkossa taistella jatkomenosta, ja jos sellainen, ja niin kauan kuin semmoinen mahdollisuus on olemassa, niin totta kai sitä kohti. Meillä on kolme viikon päästä kotipeli edessä edelleen, Köpis tulee tänne, ja me halutaan jatkaa tätä hyvää niin tekisi mieli sanoa flow-pelaamista, mitä tänään välillä nähtiin, niin ilman muuta Köpistä vastaan ja panna meidät niin vähän ylemmäksi tässä sarjataulussa. Näin tosiaankin, siis viimeksi on sulle le squadre che avranno la migliore possibilità su lui, ma dal punto di vista della sua squadra, tra tre settimane il Copenaghen viene a giocare qua e la squadra di Helsinki è ancora anche piccola, ha qualche possibilità di passare, spera, ancora crede nella possibilità di andare avanti.